Oot sä menossa pelaa vielä tennistä tän jälkeen? En, miten niin? Ei, kun mä katsoin, että sulla on toi tennispallo mukana. Ei, kun tää on padelpallo. Mikä on padel? Mites hei viikonloppu? Lähdetäänkö käymään siellä mökille? Ai niin, kato, meillä on padelturnaus Myllypurossa ja se kestää koko viikonloppu. Mitä olisi joku toinen kerta? joo. Mennään joku toinen kerta. Yes, moi. On niinku olemassa jo squash ja tennis, niin miksi? Kyllä tommoista mietit. Se muuten se meidän töissä se uusi tyyppi Make, niin se kans pelaa padelia. Ja se on joku ihan siis, musta tuntuu, se on joku ihan ammattilainen, joku Suomen paras tai jotain. Et se on niinku, se joku 5 kertaa viikossa niin tää pelaa, mutta... Voitko tennistä! Siis kyllähän se täytyy tietysti sanoa ihan alkuun, että padelista on tullut todellakin Suomen ihan ykköslaji. Kaikki pelaavat tällä hetkellä padelia. En tule yhtäkään ihmistä, joka padelia ei pelaisi. Pallo, mitä vittu? Ei kun sä et ymmärrä, kato. Nää on tennispallo. Vaikka ne on padelpalloja, tai ei padelpalloja, vaan ne on tennispalloja. Ne on samoja palloja. Mietitkö joku koiran, jos sä heität silleen, tunnistaako, että se on nimenomaan padelpallo, eikä tennispallo? Sano mulle joku padel-ammattilainen Suomessa. Niin kuin tenniksessä on vaikka Jarkko Nieminen esimerkki. Nyt! Pallu, älkää mennä liian pitkä! Sano mulle se! Sä et puhu mistään muusta! Mutta mä en vaan käsitä sitä!